Onks tupakka? Ei pystynyt. Mäkään pysty. Tää huonovointisen näköinen, oliks sä jossain näin? No ei, kävin mä ulkona. Joo just. Ja sitten sä olit kotona varmaan koko illan. Joo, no olin mä 3 tuntia siinä alakerran pubissa. Joiks sä jotain? No oli parikymmentä iso. Joo just tietä. Entäs sä olit varmaan pubissa koko ajan. Joo, ei kun mä menin suoraan yökerhoon ja tappiin asti. Et sä teräviin koskenut sitten? No en mä. Paukkua tuli koko ajan pöytään. Joo just. Sä pääsit kotiin kuitenkin. No totta kai, mitä mä oon nukkunut silmäystäkään, tuli suoraan töihin. Menikö rahaa? No ei itse asiassa kaikki. No niin just. Tässä noin niin, sä ajattelisit ideasta, että jos lähdettäis ottaa yhdet oluet. Nyt on kyllä niin kauhea olo, että ei kyllä. No totta kai. Mihin mennään?